No niin, Pajalta taas terveisiä ja Jonnen kanssa taas jälleen kerran jatkuu hommat ja tänään heti aamusta niin fiksattiin nämä kulmat niinku semmoiseksi, että saadaan tämä kangas niinku menee nätisti, eli siellä ei voi mitään 90 kulmia oikein olla, kun se totta kai ne näkyisi aika niinku rujosti. Ja tämä on nyt sitä lykraa, mikä venyy ja sen pitäisi kestää toi hartsi. Ja tosiaan tosta näkyy nyt läpi toi supparin asennus rinkula, mikä eilen tolla tavalla puukalikoilla tonne ruuvailtiin paikkaansa. Ja nyt sitten tarkoitus oli, että sä meinasit, että sä kuumaliimaat ton. Joo, nämä reunat täältä ja sitten hartsataan tää ja annetaan kovettua ja sen jälkeen siellä ruvetaan laminoimaan sitä lasikuitua päälle. Joo, ja sä meinasit, että sä otat ton kankaan tosta pois. Ja laitat kuumaliiman tonne vähän sisäpuolelle. Joo. Ja sitten toi painetaan se kangas niin, että tähän jää semmonen ikään kuin tällainen huulos, niin saadaan se lasikuitu sitten ajettua tonne päin, että me ei tarvitse sisäpuolta sitä laminoida. Että jäisi niin kuin tolla. Ja niin kuin näkyy, niin tästä nyt saa oikeastaan pingottamalla ihan just mihin päin. Ja tonne olisi voinut laittaa mitä vaan muotoja tonne sisälle, että jos tänne olisi halunnut laittaa mitä vaan, niin on olisi saanut valmiiksi jo johonkin tiettyyn muotoon vietyä, mutta me tehdään tää nyt näin tästä ja sitten sen jälkeen se muotoilu tehdään sitten varmaan, katsotaan nyt mitä kaikkea siihen kehitellään, mutta katsotaan sitä, se on taas sitten ihan asia erikseen se. Mutta nyt kuumaliimapyssy tuossa lämpenee ja ruvetaan askarteleen tätä ensimmäistä. Tää on kyllä ihan jännä vaihe, että en ole ikinä tälleen tehnyt mitään, niin nyt täytyy vaan pitää peukkuja, että toi kestää hartsin toi kangas. Mutta eiköhän se kestä, kyllä tää aika tyrnän olosta on. Mutta juu, tässä olisi nyt kolmatta jaksoa ja mä laitan sitten lisää taas videoa, kun tää tästä etenee, että saadaan niinku hartsi siihen, niin katsotaan mikä näköinen se sen jälkeen. Mutta morjesta nyt tällä erää.